Oletko kiinnostunut luonnontieteistä, taloudesta, teknologiasta tai matematiikasta? Ovatko ilmastonmuutos, tropiikin metsäkato tai biotalous sinulle tärkeitä aiheita? Haluaisitko vaikuttaa luonnonvarojen kestävään käyttöön? Helsingin yliopiston metsätieteiden laitoksella Viikissä 20 minuutin päässä keskustasta voit opiskella joko metsien ekologian ja käytön tai metsäekonomian ja markkinoinnin pääainetta, joissa molemmissa kestävä kehitys on tärkeässä roolissa. Metsien ekologian ja käytön pääaineessa pääset näkemään metsät monipuolisesti eri näkökulmista. Pääaine tarjoaa useita erikoistumismahdollisuuksia, muun muassa metsien ja soiden hoidosta ja ennallistamisesta, riistaeläintieteeseen ja metsäpatologiaan, sekä metsävarojen hallinnasta metsä- ja puuteknologiaan ja jopa trooppisten metsien ekologiaan. Metsäekonomian ja markkinoinnin opinnoissa painotetaan kaupallisia opintoja ja tutustutaan talouden eri osa-alueisiin, kuten yrittäjyyteen ja vastuulliseen liiketoimintaan. Opinnoissa voi suuntautua joko metsäteollisuuden markkinointiin ja johtamiseen tai liiketaloudelliseen metsäekonomiaan. Laajat vapaavalintaiset opinnot metsätieteissä antavat mahdollisuuden rakentaa juuri sellaisen tutkintokokonaisuuden kuin itse haluat. Lisäksi opintoja voi ottaa myös muista tiedekunnista ja yliopistoista, kotimaassa tai ulkomailla. Metsäylioppilaiden ainejärjestöllä on edullisia asuntoja hyvien kulkuyhteyksien päässä, ja opiskelijoiden oman Uniforst-osuuskunnan kautta kiinnostuneille löytyy alan töitä jo opintojen aikana. Viikin lisäksi opiskelijat pääsevät tutustumaan käytännön toimintaan ja viettämään laatuaikaa kenttäkursseilla Hyytielässä, jossa metsäläisten yhteisöllisyys ja pitkäaikaiset ystävyyssuhteet vahvistuvat. Kokonaisuudessaan metsätieteiden tutkinto luo monipuoliset ja laajat työmahdollisuudet niin kotimaassa kuin ulkomaillakin, ja osaaminen on helposti sovellettavissa myös metsäalan ulkopuolella. Tervetuloa opiskelemaan metsätieteitä!